Oletko miettinyt, millainen Espoo on vuonna 2060? Miten kaupunki kehittyy ja muuttuu? Espoon uutta yleiskaavaa tehdään nyt ja sinulla on ainutlaatuinen tilaisuus vaikuttaa. Yleiskaava on suunnitelma koko kaupungin tulevaisuudesta. Se on suunnitelma siitä, missä ovat asuinalueet, työpaikat, palvelut, ja ulkoilualueet. Espoo kasvaa ja kehittyy. Uusia asukkaita tulee koko ajan lisää. Yleiskaavan avulla varmistetaan, että kaupunki kasvaa hallitusti ja kestävästi. Jotta näin voi tapahtua, Espooseen tarvitaan esimerkiksi erilaisia asuinpaikkoja, työpaikkoja, kouluja ja päiväkoteja sekä hyviä liikenneyhteyksiä. Kaiken tämän haluamme suunnitella yhdessä espoolaisten kanssa. On myös tärkeää, että osa Espoota säilyy ennallaan. Haluamme säilyttää luonnon ja ulkoilualueet Nuuksiossa, keskuspuistossa ja muualla Espoossa. Yleiskaava ohjaa myös sitä, miten näitä alueita käytetään tulevaisuudessa. Espoon tulevaisuus kuuluu meille kaikille. Tutustu yleiskaavaan ja kerro mielipiteesi. Yhdessä voimme tehdä Espoosta entistä viihtyisämmän ja kestävämmän kaupungin asua ja elää. Yleiskaavoluonnos on nähtävillä 3. kesäkuuta alkaen aina 3. syyskuuta 2024 saakka. Millainen on sinun Espoosi vuonna 2060? Kerro mielipiteesi ja vaikuta. Tule myös mukaan asukastilaisuuksiin. Lisää tietoa espoo.fi kautta yleiskaava.